Brüder und Täubern ist er Mädel, Auta, Ukraina, kansalaisia, ei oo mitään pahaa kellä tehnyt, heidän kimppuunsa on hyökätty. Poista toi pirunsa hullu, tulis rauha heille. Siellä on pieniä lapsia, pelkotilassa vanhempia ihmisiä. He tulee turvaa meidän kotimaahan. Enkeli tossa rukoilee, anopin kukan vieressä, iltalamppu tuo, tuossa mietti rakkaudellaan. Taivaan isä mietti, mitä tehdään. Anna tai hullu pois maailmasta ja lopeta tämä hullu sodat. Ja sota sais loppu lopullisesti. Aseet lopullisesti saisi vaikenee ja hullusto maailmassa. Kuten tuolla, onko se Kiina vai Japani, kun heillä on noin hullut sotameininkin. Ammuttaa kauheita granaatteja, ei oo kamalaa katsottavaa, kun viattomat kärsii tuolla. Kultaisessa kaupungissa, uskaltako tässä pian kulkea, kun on tommonen järkyttävä aika. Suojele meidän lapsia, viattomia lapsiperheitä ja senioreita. Taivaan isä, auta meitä, poista toi maski maailmastakin, anna meille kaikille turvallinen, terveellinen maailman meno tähän, saadaan kulkea sinun jälkiäsi, nauttia sun sydän lämpöisestä, taivaan enkeli lämmin, sydän kultainen. Jumala, taivaan isä, poista toi pirun hulluus ja anna meille joka päivä leipämme. Anna kaikille ukrainalaisille turva ja poista toi hulluus. Tee joku systeemi, että aseet menis toppiin hetkenä minä hyvänsä ja rauha tulisi tähän maailmaan. Sinulla on lämmin sydän, taivaan isä. Poista toi hulluus. Rukoillaan ystävät kuultaiset, että kaikki on turvassa. Ja toi hulluus saa loppua tässä maailmassa. Kellä ei ole helppo olla tässä tilanteessa. Pelkotakamuksessa siellä. Oma koti ja yritähti karkkuun. Veteraanin sanoen. Tuttu sotaveteraani sanoi kerran. Kaveri ei jätetä. Rukoillaan, että nämä pöljät menis yhteen hiileen saman pöydän ääreen ja miettis järjellä. Eikä vanhoja kaunoja havele jotain olemattomia papereita, mistä vuosia aikaa sitten auestu. Vanhat haaveja avaa, niin ei mitään järkeä. Ei tässä muuta kuin rakkauden enkelin siivin. Jokaisella rakkautta ja hellyttä tämä arke. Laamin,
Kultaista taikaa rukoilulla. Ystävät kuulta, nähdään ja kuulta. Laami. Moi moi.